Mä haluan kehua mun ala- ja yläasteen aikaista kuvaamataidon maikkaa Pirkkoa. Pirkko oli juutalaiskoulussa, eli mä olin tosiaan juutalaiskoulussa Kampissa ja siellä koko ala- ja yläasteen. Pirkko on semmoinen maikka, joka on kaikista mun opettajista. Mä oon käynyt jonkun verran kouluja, niin jäänyt parhaiten mieleen. Hän oli semmoinen pieni, vielä pienempi kuin minä, punainen kikkarapää, super semmoinen niin kuin positiivinen, motivoiva. Ja muistan, että silloin heti ala-asteella muistan, että hän niin kuin kannusti tosi paljon ja sitten haastoi meitä kuitenkin samalla. Ja ehkä tietenkin silloin ollaan vähän villejä, kun ollaan tuolla alimmilla luokilla, niin just silleen, että hän saattoi olla vähän liiankin kiltti, että sitten jotkut ne luokan villeimmät saattoi joskus vähän metelöidä, että hän ei välttämättä saanut meitä aina niin hyvin kuriin, mutta sitten musta tuntui, että jotenkin se hänen asenne ja muuta, että etenkin sitten kun mentiin vanhemmille, ylemmille luokille, niin musta tuntui, että sitten ihmiset käyttäytyi vieläkin paremmin, että tuli semmoinen niin kunnioitus. Ja Pirkko, se oli mun mielestä se myös mahtavaa, että vaikka hän ei ollut itse juutalainen, niin juutalaiskoulussa olisi paljon tällaista oheistoimintaa, koska siinä on synagoga samassa rakennuksessa, niin kuin nämä juutalaiset juhlapyhät ja näin, niin aina mennään muuta, niin Pirkko oli sitten kuitenkin aina, se oli siellä aina pyhiä aikaa ihan niin kuin omasta tahdostaan, että se moikkailemassa meitä ja jeesamassa meitä. Ja sitten aina juutalaiskoulussa, kun päätetään, eli kun se lähdetään pois, niin tehdään tuommoinen luokkaretki Israeliin. Olisiko se on nyt 3 viikkoa vai kuukausi, kun mennään, niin ja sitten pidetään kaikki esityksiä ja muuta, että hankitaan niinku rahaa, kerätään rahaa sitä varten, niin sit niissäkin Pirkkolle aina jeesaamassa. Sellainen niinku tosi aktiivinen, vaikkei niinku tavallaan mitään velvoitteita olisi ollut, niin oikeasti varmaan sitten tikkas meistä, koska tykkäs olla meidän kanssa niin paljon niinku tekemisissä ja jeesas aina, niin siitä on kyllä tosi lämpimät muistot.